Joo, iltaa. Tämmönen tuli tänne mulle postissa. Britanniasta tilasi, tai Alanko maasta, kun mistä nyt se tulikkaa, niin uuden tämmösen ohtolampun. Mikäs se oli? Se oli... Onko tämä doruit vai eikö poruit? Poruittini. Se on LED-ohtolamppu ja tässä taas olla se 4000 lumeenia. Siinä toisessa mallissa uudemmassa olisi ollut 8000 lumeenia. Minä nyt otin tämä 4000 lumeenin testiin ja kyllä mitä nyt on videolta kahtonut, niin kyllä tästä valoteho lähtee ihan riittävästi. Että näkee parempi kuin semmonen yhden, mitä nyt Suomestakin ostin semmonen, niin sehän maksaa ja tuo toista kymppiä maksaa. Tämä maksoi siellä Britanniassa, vaan mistä se nyt tuli Alankomaassa. Alankomaat siinä luki ihan lopussa, niin $12. Ei paha hinta kyllä. Ja se toimi, niin tähän minä en älynyt, koska ne voinut samalla tilalla tänne kipitu aku. Toimi kahdella 1.8, eiku... Mikähän se nyt on se aku? Mausi. 1.8.6.50, oliko se se? 1.8.6.50. Kahdella semmosella akulla tuohon mitään. Vehejä. Ja se on silleen, kun yhdessä paino silloin sitten niin yksi palo tuonne. Toisen kerran paino sitten toinen ja kolmannen kerran niin sitten keskimmäinen. Ja sitten neljäs kerta taas olla, niin siihen tulee niin kuin ne pilkuttaa niin kuin niitä, kun ne ei ole tähätää. Jotta SS-koodi, vai mikä SOS-koodi, vai mikä se on. Tai joku semmonen hätävilikku, se on sitten se viimeinen toiminta tässä. Mutta sitten kato videon, se valosääkki on vitun leveä. Se ei ole semmonen räklänpaskan kokoinen. Mutta testataan tätä tarkemmin nyt sitten, kun minä olen saanut akut hommattua, niin testataan tätä ja sitten katsotaan tuota Suomesta, mitä on ostettu se yhden. Mikä mulla se ohtolamppu on. Mikäs vittu se on. Ja testataan tätä, minkälainen ero näillä on. Ja kuitenkin tämähän ei ole kallis. Se on halvempi kuin se Suomen lamppu saatan. Ja pienhän soppii kuin nyrkkisili. Ja myöhemmin sitten tarkempaa testiä. Pottukoiran kanavaa, se on tosi hyvä, vaikka mä en edes tiedä kuka se on.